No, mun nimi on Helja Hietala. Mä oon opiskelija ja myös Flipped Integration -osuuskunnan hallituksen jäsen. Oon lähtenyt mukaan ihan ensin vapaaehtoistyönä. Menin tonne vastaanottokeskuksiin ja sitä kautta sitten tutustuin näihin tyyppeihin. Ja Flipped Integration -osuuskunta on se puljo, jonka kautta tavallaan laillisesti pyöritetään tätä shakumaku-ravintolaa. No, tärkeimmät tyypit on noin 5 poikaa, joista yksi on suomalainen ja 4 on sitten irakilaisia, jotka tekee nämä ruuat. Ja tässä on osuuskunnan puolelta myös minä ja Okkosen Marie, sitten apukäsiä kun tarvii. Tosi paljon ollaan saatu hyvää palautetta. Ihmiset on kyllä tosi hyvin tykännyt irakilaisesta ruuasta. Idea lähti siitä, että mitä me keksitään pojille, ja kun pojat on Irakista, niin se irakilaisuus tuli siellä niin kuin automaattisesti. Että me ollaan aloitettu sille, että me tehtiin ensin noita ravintolapäiviä. On varmaan jokaisella jonkunlainen kontakti tai ainakin jonkunlainen kiinnostus Lähi-Itään niin kuin ylipäätään. Tai en tiedä, paljon on käynyt suomalaisia, jonkun verran sitten myös irakilaisia ja muita. Tekijöillä olisi intoa tehdä enemmänkin, mutta toistaiseksi se on ollut semmoinen hyvä ja laiturillekin sopiva järjestely. Toivoissa oli, että tästä tehtäisiin myös tämmöinen vähän pysyvämpi business. Täällä on biryaniriisiä, falafelia, hummusta, munakoisosalaattia ja irakilaista leipää. Kuulostaa hyvältä. Näyttää myös hyvin hyvältä. Biryani. Voi olla, että lausuminen menee vähän pieleen. Kun... No, ensimmäistä kertaa tässä irakilaisessa ravintolassa ainakin itse on, niin ei tutuus yleensä. En ole mäkään ikinä maistanut. Joo, ja tosiaan menyn alussa lukee, että kaikki annokset on vegaanisia, niin... Ollaanko valmiit? Ollu. Hyvää ruokaa. Hyvää sitä samaa, joo. Mä haluan maistaa falafelia ihan vaan niinku... No on ihan maukata. Hyvä. Että taas hummusta. Todella hyvä, kun riisiä falafeli myös. Elikkäs munakoisosalaattia. Ja siihen vähän hummusta. Mmm. Tämähän oli jännä. Tää oli tämmönen niinku... Tuossa on jotain kanelia tai jotain. Joo. Onkohan myös toi? Mitä nyt on? Se on pipaarinen maku on. Jotenkin, No on se kaneli. Hyvin rajattu. Hei, kanelihan. Haluatko leipää? Joo, haluan. Mä maistan salakkeja tosta aika. Täältä. Niin, tosta saattaa. Tähän on tämmönen kivaa täytetty. Hyvä kanelin leipä. Samoin. Maistuu. Toimii mailla astella. Sen huomaat, että on niin hyvä, että niinku ei jää puhua. Ei tekisi niinku puhua, että saa niin syödä. Tommonen aika joulunen riisi. Joo. Sippis. Hyvä. Todella hyvä. Hei. Kulttuurikahvila laituri. Osoitehan on. Juna-asema. Juna-asema Joensuu. Tästä löytyy shakumaku launtasi auki. Tulkaa tekin koittamaan. Ihan 2 thumbs up. 4 thumbs up.